Blomps, nyt on maailma päällä. Okei. Okay. Mitkä setit sulla on? Ai, sulla on orpiki. Joo. Mä otin itselleni Blade of Grassin sieltä. Ja sitten laitoin itselleni päälle Shadow Armori. Shadow Armori. Joo. Mistä se on meteoriitista, kun se tehdään? Ei kun tosta... Mikä se on se? Demoniitista. Aa. Mikäs siinä oli setti bonus? 15% increase movement speed. Ja sitten nämä antaa näköjään myös 7% increase melee speedia. Aijaa. Mä lyön vähän noppia. Okei. Okei. Mulla oli jossakin sähkövälineitä. Juu. Oikealla sähkötarvikkeet täällä. Puuttuuko sulta vielä lifei? Ei, mulla on täyvät. Okei. Mites siinä muuten nuo lamput? Ne on vähän päin piippiä näköjään. Siinä on varmaan joku Niko vähän säheltänyt. Mihin täältä pääs? Eikö nää valot syttyy vähän risti. Niin. Tuossa ja tuossa. Oho. Tähän laittu junglegrassia kasvamaan. Okay. Noni, tuo valot korjattu. Jee. Hop. Joo, mennäänkö me etsimään uusia mielenkiintoisia materiaaleja jostakin tuolta? Tämä alle lähtee. Niin se kai pitää. En tiedä sitten, mä en tiedä mihin sitä spawnaa. Sitä spawnaa varmaan mitä alemmas mennään, niin enemmän. No, supermedusta. Supermedus. Aika paljon muuten teki sulle damakea. Teki jotain 70 damakea. Itseasiassa tekihän se mullekin 70 damakea. Mm. Ei ollenkaan paha. Mikä tämä? Ai tuolla on tuo hymyylima. Oliko siellä hymyylima vai? Oli. Mistähän sitä rupeis löytymään jo? Varmaan tästäkin kerroksesta voisi löytyä. Ei, tossahan on. Minun. Siinähän sitä on. Aha. Oo. Aivan niin, kun multa puuttuu vaan hirveen vähän enää tosta... Mistä? Porasta. Joka olisi aika awesome sauce. Saat sen kaikki joo. Mut näköjään sitä tulee kuitenkin ihan, että sitä voi... Joo, näköjään. Että se ei oo niinku ihan mysteerisen harvinaista. Joo. Luulis tulee, vaan kun hajotet niitä demo... ...alttareita sen verran. Urakalla. Aha, siinä oli Naks Naks Ansa. Naks Naks Ansa, joo. Ai!
53 teki damage. Hullu. Hirveet. Au. Au! 47. Ja sytyin tulleen. 68. Se meni vielä läpi, sä paitsit se panos. Ai perhana talous. Siellä on toinen siellä alalla. Joo, oh, pitääkää tunkkine vaan. Olisiko täskään tuonne mennä? Ah, tässä on reik. Ah, ja siellä on muuten tota kobalttia. Jee. Niin kyllä ihan tarpeetonta tämän Orb of Lightin nerffaaminen. Minun mielestä. Kuin niin, ei tuolla hirveen paljon. No vitsi, mehän saadaan sullekin pura tuossa alapuolella kans. Joo. Sweet. Tässä on hirveen iso esiintymä. Oh, okei. Okay. Oho. Onko palttia, hyvä. Kunnolla. Tää on kyllä aika kätevää. Että tää, et se ei oo niinku hirveen harvinaiseksi tehty, koska se olisi ihan typerä. Niin. Mato, mato, matala. Mitä tää muuta? On se kikkopaltti. Ai, ai. Jösses, meinasin kuolla. Näissä... Tuli eikä... siellä pakota tulla. Ai, niin tuo voi sytyttää, ne tulee. Hyvä, kun mä yritin niinku ottaa tämän sillä aikaa tuossa, mut mehän kuolin jumaleissani. Tää on ihan oikeesti... Itse asiassa minkähän takia meidän pistä tuota... Kuule, vanhat keinot toimii aina. Ha! Fuck you, kuule otuksesta. Ehkään blokkaata täältäkin jota. Siinähän katossa on vielä, eikö ollutkin? On. Uhuh. Joo, se kestää hetken aikaa, niin kuin toi regeneraatio alkaa menemään, mutta sitten se tota aika nopeasti tulee. Joo. Tää tuolla on muuten lisää. Onhan tätä aika reilusti näköjään. Tässä oli ainakin ihan hirmu paljon. No on tässäkin aika paljon. Hetkinen! Tuo on jotain eri muuta mölliä. Mä en pysty tätä. Olisiko mun keukku? Tästä mä... Pystynkö mä tekemään sen tuota... Kops, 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 kops. Tää on varmaan myythirri. Mytrilliä. No, tuota ei pysty edes tällä louhimaan. Pitää olla kobaltti tuota systeemi. Tulimato. Tulimato. Pysyisiköhän me jo tekemään tuon poraan? Pystyn. Paljon sen tarvii? Ei se tarvi kuin 10. Saahan me nyt kumpikin. Harkkoja. Tossa on nyt 9 harkkoa. Mikä hemmetti on repeater? Onko se joku jousipys? No niin, tai semmonen varsijous. Kobaltti, drilli ja chainsaw. Todellakin tein tämmösen porakoneen. Se tarvittiin 15 näköjään. Joo. Riittääks sulla? Ei mulla ku 9 vasta. No... Tehtiin vähän lisää vielä. Teepäs no, poraa. Oh yeah, nyt on. Cobalt drill. Oh yeah. Nyt lähti. Nähän poraamaan. Seinät paskaks tälle. Pitäisikö tää laittaa tuon hakun tilalle? Eikö sitä ole periaatteessa niinku hakku? No. Fast speed. 110% pickaxe power. Todellakin. Oh, on yeah. Oi perhana, mato tökkäs nyt alas. Mennähän metsästämään lisää superaineita. Sitä mytrilliä ottais sieltä. Mehän jompaan kumpaan ryhmään, niin mie tuun siihen. Mihin jompaan kumpaan, siis johonkin tarkoitin. Jompaan kumpaan ryhmään. Saat itse valita jomman kumman. Ai ai ai, olinpas tyhmä. Se on mytrilliä. Joo. Eikä tää edes kovin nopeasti tätä muuten leikkaa, että... Joo.
Mattoon tekee hyvin damage. Eikö näissä jossakin ollut semmoista spesiaalia, että näitä ei sitten tota... Sitten vielä Mythrillin lisäksi on sitten adamanttiimia tai jotain. Ai perkele. Katohan Mitä? Joo! Ei mitään huonoja nää oo kyllä. No niin kun tulee läjää niin... Niin kun mahdottoman kestäviä alakkaja, joilla ei mitään järkeä tässä hommassa. Fierus Greatsword, niin ei tehnyt mitään perkele. Joo. Ei yhtään mitään. Mitä aseita meidän pitää ruveta käyttämään niin sit... Siinä on strong knockback. Niitä ei jotta kobaltti juttuja tehdä, kobaltti asseita tehdä. Niin pitää varmaan Mato, tehdä. Mato saatana. Tänne sieltä. Noi. Varo sinä kala. No se ei tee näköjään kuin 13. Se oli iso kala, jos se olis ollut. Niin menit sä jonnekin? Tuonne väliin. Tässä minä asun takana. Ah, menit siis vihreään, ei ku... Oh no. Kyllä noita jo tekee mieli varro. Oikeesti. Se oli täällä, se oli joo. Tossa noin, mie rupesin jo mainaamaan sitä, mutta Vihtori Mattihan se oli, kun siinä oli. Vihtori. No mulla ei mitään blokkejakaan, nyt mä voitin blokata tämän. Mä oon tapaan näitä täällä. Pitäisköhän ottaa ihan kiveä tosta itekin mukaan ja tota... Suslepakko, tule tänne! Onneksi ei oo äänet kovin kovalla, mulla on tässä vähän ärsyttävä ääni tuossa porassa. Joo, pikkusen vaan. Mulla on... Pitäisköhän... Tää on aika hirveen nopea on kyllä. Ainakin kiveä on aika nopea kaivat. Joo, mä otan tästä kiveä samalla niinku mukka. Nuol närstyy, tuo tappaa nyt ihan välittömästi. Joka ei huonosti oo, koska mulla on kuitenkin toi... Mulla on sen tää Molten Armori. No joo. Tää on vaan kobalttia tämä. Voisin niitä kyllä silti askarella niitä... Joo. Niitä uusiakin matskuja. Kerää nyt kaiken mitä löytyy. Tuo orpia on kyllä ihan paska. Mä ees valmaa. Se on. Ja miksi sitä piti nerrata? Hei, tuolla ois niin tuota... Hyvä. Niin ois. Mennäänkö me tästä vaan läpi? Mennään läpi. Mä sitä ennenkin tehty portaat. Mä läpi vaan, ne on tänne. Nää yhtään mitään. Ei niin, ihan randomilla vaan tökkii tuonkaan, ja siihen joku polku tulee. Tää on vähän turha iso tää drilli, kun ei näe mihin oikeesti niin. Laittaa. Put dispenser here. Oh shit! Okei, okay, siis note to yourself. Porakoneella ei tee taistelussa mitään, vaikka se on huvittavaa. Joo, ei oikein. Joo. No se oli aika Vihtori Matti kyllä. Oho, mulla on rahaakin noin paljon mukana. Onko sullakin kultaa mukana? Ei onneksi. Voisin jättää tänne minun pikkupänkkini. Mulla on tässä jo 70 itselläni. Ai mukana. Ei ku arkussa tietysti. No, okei. Okay. Mulla oli jostakin syystä 9 vieläkin, eli mulla oli varmaan parikymmentä mukana. Nyt kyllä hiilaan itteni ihan joutessani tuolla nurusella, ennen kuin lähden mihinkään. Kiitos. Ai, no niin vois itekin. Nyt mä vissin kaikki rahat tänne file. Tota... Mistä tuntuu, että tää voisi viedä muutas? Tää olisi fiksu, jos tää eka veisi vähän pitemmälle. Tää hellevaattori on ihan shitti mulle. No joo, ihan sama.